Siis mulla ärsyttää tosi paljon, koska mä en ole viime aikoina kerennyt kuvata niin paljon videoita, mitä mä olisin ehkä halunnut tai mitä mä ajattelin. Siis mulla on tosi paljon ideoita, mitä mä haluan kuvata, mutta mä en ole kerennyt tehdä oikeastaan mitään niistä. Ja tällä kertaa mun syy ei ole se, että mä olisin ollut kipeänä tai sairaana tai mitään semmoista. Vaikka nyt kun mä sanoin tuon, niin mä ehkä jopa toivon, että se olisi ollut se syy, koska nämä mun tämänkertaiset syyt on ehkä vielä ärsyttävämpiä kuin mikään sairaana oleminen. Jos ei kuitenkaan kiinnosta yhtään kuunnella mun selityksiä mun katastrofielämästä, niin kannattaa suosiolla hypätä tähän kohtaan tätä videota. Nyt tässä kohtaa mä aloitan tämän videon oikean aiheen. Mutta joo, nyt siis siihen, että miksi mä en ole kauheasti kuvannut, niin siihen on oikeastaan kaksi eri syytä. Eli eka syy on se, että mä kävin kampaajalla, mikä kuulostaa tosi positiiviselta ja ihanalta jutulta, koska mä oon halunnut tehdä sen kauan aikaa, mutta mä en yhtään tykkää näistä hiuksista, siis ei nää näytä kauhean pahalta, varsinkin kun on tälleen kiinni, näyttää ihan kivalta, mutta mä olisin halunnut niinku semmoset tosi viileän sävyiset, kiiltävät, terveennäköiset hiukset ja että tää laattuva ei kauheasti erottuisi tyvestä, mutta niinku näkyy, niin tää sävyero on aivan hirveä. Ja nää näyttää jotenkin aika kuivalta ja semmoselta, ei näissä vaan mitään kiiltoa. Niin en oo yhtään tyytyväinen näihin, on aluksi jopa vähän vihasin näitä hiuksia, niin en sitä halunnut kuvata. Ja just kun mä aloin vähän tottua näihin hiuksiin, mulle tuli vähän itsevarmempi olla näistä hiuksista, niin tapahtui toinen juttu. Ja mun tarvitsen aloittaa ihan alusta, eli mä en tiedä kun kaikki on huomannut. Mä oon vähän muokannut tätä mun taustaa tai kohtaa, missä mä aina meikkailen. Mä halusin tehdä sitä vähän pirteämmän näköisen. Ja iso juttu, mitä mä tein, niin mä halusin uuden peilin. Se mun aikaisempi peili oli semmonen, musta se oli jotenkin semmonen tylsä masentavan näköinen. Siinä on semmoset kupariset reunukset ja en mä tiedä, se ei vaan näyttänyt kauhean semmoilta kivalta peililtä. Niin sen sijaan mä halusin semmosen ihan ammattilaisen näköisen meikkauspeilin, missä olisi valot. Ja yritin aluksi etsiä semmoista netistä, mutta mä en löytänyt niinku netistä just semmoista peiliä, minkä mä olisin halunnut. Niin mä sitä ajattelin, että jos semmoisen peilin voisi tehdä ihan itse. En viitti tällä videolla aika kertoa mitään isoa informaatiota tuosta peilin teosta, että jos oikein kiinnostaa tietää jotain informaatiota, niin laittakaa kommenttia kommenttikenttään. Mutta en halua tästä videosta tulee vaan älyttömän pitkä. Mutta siis joo, sitä peilistä tuli kivan näköinen. Ja mä kerkäsin ehkä kuvata sillä peilillä kaksi videota. Ja nyt hypätään siihen juhannuspäivään, mikä oli ainakin täällä niin tosi kostea, painostava, märkä, satoi koko ajan vettä ja oli ihan hiljasta ja yhtäkkiä siis kuului semmonen aivan kauhea semmonen pamaus tai räjähdys, siis aivan kauhea ääni ja mä säikähin tosi paljon ja aloin sitten etsiä, että mistä se ääni tulee ja mä löysin mun peilin ihan niin kahtia haljenneena, että se tuo lasi oli ihan niin kuin haljennut reunasta reunaan, lasin siruja oli kaikkialla ja siis se oli mennyt niin kuin ihan pilalle se peili. Ja siis en mä voi kuvailla minkälainen fiilis mulla oli, jotenkin semmonen, en mä edes ollut kauhean vihainen, mä olin enemmän niin kuin vaan sellainen, että just siis. Siis alkuvaan jotenkin niin tuli semmonen niin kuin lyöty olo, että just kun ajattelin, että pääsee kuvaamaan ihania videoita, niin se peili meni rikki. No, mulla meni sitten lopulta 2 viikkoa aikaa, että mä sain sitten uuden peililasin, joka oli ihan mittojen mukaan tehty ja sopii sitten näihin kehyksiin. Ja en mä tiedä, siis nyt mä oon tosi tyytyväinen, että tää koko katastrofitarina on ohitte ja niin kuin mä toivon, että tää peili nyt pysyisi ehjänä ja mulle ei tapahtuisi mitään tuommoista samanlaista katastrofijuttuja. Kaikki nuo negatiiviset asiat olisi ainakin vähäksi aikaa ohitte. Paitsi nyt kun mä olen kuvaamaan, niin mulle tuli jotenkin semmonen tosi, en mä tiedä, semmonen epävarma olo tästä mun niin kuin rinnan ja käsivarsien alueesta. Mun mielestä jotenkin näyttää tosi leveältä ja mä en tiedä, ei nyt läskiltä, mutta semmoiselta fiilis. Aina välillä kaikilla on semmoisia fiiliksiä, tänään mulla on semmonen fiilis. Sen lisäksi mulla on 2 aika tulehtunutta finniä kasvoilla, joita mä oon puristanut. Ei saisi puristaa, mutta mä en aina pysty estelemään itseäni. Mutta joo, siirrytään nyt tämän videon aiheeseen. Eli tänään mä esittelen mun uusia semmosia kalliita NS high-end meikkiostoksia. Nää ei siis oo mitään semmosia niinku luksusmeikkejä, eli ei niin kalliita, mutta kuitenkin niinku kalliimpia, mitä meikit normaalisti on. Eli semmosia niinku vähän semmosia hinnakkaampien brändien tuotteita. Ja mä oon ostanut nämä tuotteet joko Kiksiltä, Strawberrynetistä tai eBaystä. Ja sen sijaan, että mä tekisin semmosen normaalin meikkihoolin tai meikkiostoksia videon, niin mä ajattelin tällä videolla heti suoraan ekaa kertaa testata tuotteita kasvoille. Eli jos sulla kiinnostaa nähdä, mitä uusia high-end kalliita meikkiostoksia mä oon tehnyt, niin jatka katsomista.
Mä oon siis laittanut jo primeri ja meikkivoiteen ja nyt mä käytän peitevoiteena Strawberrynetistä tilaamaani Narsin Soft Matte Complete Concealeria. Ja tää näyttää siis tältä. Tämmönen niinkö purkkimainen peitevoide. Mä käytän tässä tämmöstä sutia, että mä tällä otan tätä peitevoidetta. Ja laitan sitten vaikka tähän kämmenelle vähän lämpiämään. Mä en tiedä, pitäisikö tää laittaa suoraan kasvoille. Koska musta tuntuu, että tää on aika kuivaa, koska tää on just tämmöstä purkkipeitevoidetta, että tää olisi niinku silmäympärysalueella kuivan näköistä. Ehkä mä kokeilen molemmilla lailla. Mut siis joo, tässä on nyt mulla tätä peitevoidetta ja mä otan tätä ihan sormella. Ja laitan tähän silmien alapuolelle. Jaa, no ei tää kyllä yhtään toimi. En mä saa tästä tätä ollenkaan. No hetkone. Ehkä sitä ihan vähän tulee. Mä otan suoraan tätä peitevoidetta tällä sudilla tästä ja laitan ihan tähän näin. Sitten painakin näkee, että onko tää liian kuivaa. Mä laitan tätä myös vähän tähän finnille. Ja tuolla on toinen finni. Ja sitten mä käytän ihan meikkisientä tän blendaamisessa. Tää on ainakin aika vaalean sävyinen. Tää sävy vanilla. Tää taitaa olla niinku toiseksi vaalean sävy, mitä tää peitevoidetta on. Ja tätä on kehuttu, ehkä joku vuosi sitten tää kehuttiin tosi paljon, mutta nyt mä en ole nähnyt viime aikoina, että kukaan tästä puhuisi. Niin, en tiedä. Tykätäänkö tästä vieläkin? Tuntuu, että tää pitää käyttää ihan hulluna, että tästä niinku saisi tarpeeksi tuotetta. Ehkä se on, kun tää on vähän tämmöstä niinku paksumpaa koostumukseltaan, niin... Mä käytän tätä sitten jotenkin liikaa tai jotain, mutta... En tiedä. On tää niinku ainakin pigmentistä, mutta tää on vaan vähän kuivaa koostumukseltaan. Ihan hyvin tää häivyttyy, eikä näytä mitenkään semmoiselta kuivan näköiseltä niinku iholla. Mun mielestä tää peitevoide toimii tosi hyvin niinku just finnien tai muiden ihon epäpuhtauksien tai virheiden peittämiseen, koska silloin tää näyttää niinku tosi luonnolliselta ja kivalta, mut sitten mä en oo ihan varma, että tykkäänkö mä tästä niinku silmiä alapuolelle laitettuna, koska vaikka tää ei olekaan niinku semmonen suoranaisesti kuivan näköinen tuote, niin sen takia kun tää on niin matta lopputulokseltaan, niin tää ehkä näyttää niinku liian kuivalta siihen, mistä mä yleensä tykkään tai mitä mä tykkään käyttää. Aion kyllä jatkaa tämän kokeilua ja käyttöä ja katsoa, että jos tää mun mielipide vaikka muuttuisi tai ehkä se toimisi paremmin erilaisten primerien meikkivoiteiden kanssa, mutta niinku ainakaan tällä hetkellä en ole aivan älyttömän vakuuttunut. Ja kun tää vielä maksaa noin 30 euroa, niin en tykännyt hirveästi. Sitten tämän seuraavan tuotteen mä oon tilannut Kiksiltä. Ja tää on siis tää Smashboxin uusi The Kali Contour-paletti. Ja tässä on 6 eri sävyä. On tommonen vaalea puuterisävy. Sitten on varjostussävy. 2 tämmöstä ehkä highlighteria. Tuo voisi olla myös semmonen shimmer aurinkopuuteri. Sitten on poskipuna ja tämmönen niinku matta aurinkopuuteri. Mä käytän ekana tää vaaleeta puuterisävyä. Ja kiinnitän tällä tän meikin. Laitan tää tähän silmien alapuolelle, luomille, vähän leukaan, nenään, ottaan. Mä tykkään siitä, että se on tämmönen niinku tavallaan vaalean keltainen sävy. Mun mielestä se on aika imartelevan näköinen. Ja tää kivasti vähän kirkastaa tää katsetta tästä niinku silmien alueelta. Sitten mä käytän tää varjostussävyä. Ja yritän tehdä tällä vähän varjostuksia. Tää ainakin vaikuttaa tosi kivalta sävyltä niinku vaaleammallekin iholle. On tää ainakin aika pigmenttistä. Katsotaan, saako sen häivytettyä kivan näköisesti. Joo, tosi helposti kyllä häivyttyy. Ja tää on mun mielestä tosi hyvä tällä niinku pohjasävyltäänkin, että tää ei oo liian lämpimän sävyinen tai liian viileän sävyinen. Niinku varjostuksiin tai liian punaisen sävyinen. Mä en ehkä hirveästi tykännyt just tästä siveltimestä tämän tuotteen levityksessä, että olisi ehkä pitänyt olla joku semmoinen vähän pitempi karvanen, ei näin tiiviskarvanen suti, että olisi saanut niin paljon luonnollisemmin levitettyä ton varjostuksen. Mä käytän sitten tota mattaa bronzer-sävyä ja laitan tätä sitten tuohon poskille. Häivyttään tota varjostusta kanssa, että se ei näytä niin viileältä. Tää levittyy tosi kivan näköisesti ja tosi luonnollisesti. Tämmönen suti on
paljon parempi näköjään just tämän koostumuksen levityksessä, koska niin ei jää heti mitään semmoisia selkeitä rajoja, niin kuin tuossa äsken jäi. Tässä paletissa olisi myös poskipuna, mutta mä en käytä sitä nyt tällä kertaa, koska mä haluan käyttää yhtä toista tuotetta. Ja se on siis tää Benefitin uusi Plus Bar paletti. Ja mä tilasin tän eBaystä ennen kuin kukaan kerkeää raivostua, järkyttyä ja sanoa, että mä oon ihan idiotti. Niin mä tilasin tän ihan niinku amerikkalaiselta myyjältä. Ja maksoin tästä ihan niinku OVH-hinnan postituskulut päälle. Ja tää tuli ihan siinä oikeassa pakkauksessaansakin. Ja tää haisee ihan samalle kuin ne kaikki muut Benefitin tuotteet. Siis ihan just samalla, ja mä uskon, että tää haju on aika hankala uudelleen luoda, niin uskon, että tää on ihan aito tuote. Ja tää näyttää tältä. Tässä on siis 5 eri sävyä. On tuo oikea Benefitin huula. Sitten on Rockator Dandelion, viime kesäinen sävy California, ja sitten on tämän kesäinen uusi sävy, ja tää on Gold Rush. Ja mä oon kokeillut kaikkia noita sävyjä, paitsi tota uutta Gold Rush-sävyä, niin mä ajattelin tänään kokeilla sitä. Ja mä en yhtään tiedä, että toimiiko se mun ihon sävylle, koska tää on tämmönen aika vaalean sävyinen persikkainen poskipuna. Wow! En tiedä huomaanko sen kameraa, mutta siitä tuli tämmönen ihan hullu, vähän jopa niinku kultasen sävyinen shimmer tuohon poskeen. Tässä kyllä selvästi niinku on tommosta shimmeria tuossa poskipunassa, mutta en mä ajatellut, että se näkyy noin selvästi. No, eikä se auta, kun kokeilla tota myös toiselle puolelle kasvoja. Tälle puolelle taas oikeasti ei näy, että sitä glitteriä tulisi niin paljon. Ainakin mun mielestä tässä puolella on, niin kuin tossa kohtaa on selkeästi sitä glitteriä. Mutta tällä puolella sitä on paljon vähemmän. Mutta en tiedä, näyttääkö sekään kivalta, koska nyt mun posket on erinäköiset. Tää on kyllä tämmönen aika kiva nude, vähän koraalin sävyinen poskipuna. Ja uskoisin, että sitten kun saa vähän käytettyä tuota glitteriä tosta poskipunasta pois, eli ei niinku tuu tämmöstä, niin tää näyttäis niinku paremmalta vielä. Et mä en ehkä tykkää just tosta selvästä glitteristä, mikä korostaa mun ihohuokosia ja näyttää jotenkin vähän oudolta, mutta tällä puolella, jos sitä glitteriä ei ole niin paljon, niin mun mielestä tää poskipuna näyttää paremmalta. Mä vaan näytän nyt vähän erinäköiseltä, mutta ihan kiva alunen paletti. Ainoa miinusta on tää tuoksu. Niin kuin mä oon sanonut monta kertaa, mä en tykkää tästä uudesta tuoksusta. Se on jotenkin liian semmonen hajuvesimäinen. Elikkä se on miinusta, mutta ihanat 5 sävyä muuten. Vaikka tosta poskipunasta vähän jo tuli tommosta kultoa mun kasvoille, niin mä käytän vielä tästä Smashboxin paletista tota highlighter-sävyä, tota vaaleampaa sävyä. Ja laitan tätä sitten tänne ihan poskipäille. Tää on aika luonnollisen näköinen highlighter. Ainakin mun mielestä. Niin mun ihon sävyllä aika luonnollisen näköinen. Ja näyttää kyllä tosi kivalta. Ei oo semmonen niin liian glitterisen näköinen tai niin feikin näköinen. Mut sitten myös kuitenkin niin selvästi tekee semmoista kultoa ja korostaa kasvoja. Jos joku haluaa löytää semmoisen vaalealle ihonsävylle sopivan kasvopaletin, niin ehdottomasti suosittelen tätä Kali Contour-palettia. Siis tässä vaan niinku oli kaikki sävyt, mitä voisi tarvita. Että varjostussävyä, korostussävyä, highlighteria, aurinkopuutaria, poskipunaa. Sen lisäksi tässä on peili. Tää on tämmönen hyvän kokoinen vaikka matkallekin mukaan. Koostumukseltaan oli tosi kivoja, semmoisia aika luonnollisen näköisiä, kuitenkin pigmenttisiä ja helppo työstää. Elikkä tykkäsin kyllä tästä paletista tosi paljon. Sitten mä siirryn silmämeikkiin ja mulla ei ole mitään uusia kalliita high-end silmämeikkituotteita, niin mä teen mun silmämeikin kameran ulkopuolella ja palaan sitten takaisin. Nyt mun silmämeikki olisi valmis, mutta mulla ei ole vielä mitään kulmissa. Ja mä oonkin tilannut uuden kulmatuotteen. Mä tilasin Strawberry Netistä tän Benefitin Precisely My Brow Pencil kulmakynän. Ja tää on sävyssä 4. Tää näyttää tältä. Tosi ihanan näköinen tää kynä, tämmönen niinku oikeasti hopeisen metallisen näköinen. Ja mä en tiedä, onko tää oikea sävy mulle, mutta katsotaan. Mä aloitan tästä kulman sisäosasta. Ainakin tää sävy vaikuttaa ihan hyvältä. Tää ei ole liian tumman näköinen tai
liian kylmänsävyinen. Tää on koostumukselta aika jännä, koska tää ei ole niinku aivan älyttömän pehmeä, vaan tää on enemmän niinku semmonen pigmenttinen, mutta aika kovaakin sille, että tällä on niinku helppo tehdä tämmöstä niinku tarkkaa viivaa ja ohutta viivaa tänne kulmaan. Nyt kun on kulmat tehty, niin voi siirtyä huulimeikkiin. Ja nämä kaikki loput tuotteet, joita mä tuon esitteleen, niin mä oon ostanut nämä kaikki Kiksiltä. Eli ekana on tämmönen Clarinsin 4-Color All-in-One kynä, jossa on siis niinku silmänrajaus- ja huultenrajaussävyjä. Tässä oli muistaakseni sininen, musta, ruskea ja semmonen nude-sävy. Ja mä en kyllä tätä vielä ollenkaan niinku kasvoille, eli silmiin tai huuliin, mutta ainakin silloin kun mä svatsasin tätä siellä Kiksillä, niin tää vaikutti aika hyvältä koostumukseltaan ja ne sävyt oli aika kivoja. Ja tää oli muistaakseni 70% alennuksessa, niin sen takia halusin ostaa tämän. Sitten mä ostin sieltä alennuksesta myös tämmösen Bare Mineralsin Marvelous Moxie huulikillon. Tää on sävyssä High Roller. Tää on tämmönen tosi räikeän punaisen sävyinen huulikiilto. Mä tykkään tosi paljon tämän huulikiilon koostumuksesta, pigmentistä ja tästä tuoksusta, niin sen takia halusin kokeilla tätä sävyä. Ja tääkin oli muistaakseni 70% alennuksessa, niin hinnaksi jäi joku, en mä muista, vähän alle 10€, niin tosi hyvä hinta Bare Mineralsin huulikiilosta. Mä en kuitenkaan käytä kumpaakaan noista tuotteista tänään sen takia, kun mä haluan kokeilla yhtä toista tuotetta. Elikkä mä tilasin Kiksiltä 2 Anastasia Beverly Hillsin nestemäistä huulipunaa. Ne oli aika vasta Kiksin nettisivuilla kanta-asiakkaille puoleen hintaan, elikkä just nää sävyt Milkshake ja Ashton. Oon tosi innoissani tästä Ashton-sävystä, koska tää on niinku just semmonen mun lempisävy, mutta tää Milkshake on ehkä vähän liian vaalea mulle, mutta mä ajattelin kokeilla kuitenkin molempia. Mä oon siis aikaisemmin jo kokeillut Anastasia Beverly Hillsin nestemäisiä huulipunia ja oon kyllä tykännyt. Ei se ehkä paras koostumus oo, mutta on se kuitenkin niinku aika miellyttävä. Siis mä vaan rakastan tämmöstä ruskean sävystä nestemäistä huulipunaa. Ja tää on kyllä tosi helppo levittää, kun tää on niin nestemäinen ja tää levityspää on niin hyvä. Mun mielestä tää sävy Ashton on aivan ihana, varsinkin tälle niinku kesään ja ehkä syksyynkin. Niin tää on tosi ihana tummansävyinen nude. Mä laitan tätä Milkshakea ehkä vähän tuohon niinku huulten keskiosaan, vähän kirkastaan tätä. Nyt saattaa mennä kyllä pieleen, mutta silti mä kokeilen. Oho! Siis tää on tosi vaaleeta. Ehkä mä tälleen sormella levitän tän loppuun. Tälleen tää alkaa näyttää ihan kivalta. Tosi jotenkin luonnolliselta. Tuli aika kivan näköinen, semmonen vähän liukuvärjätyn näköinen lopputulos, kun yhdisti näitä kahta nestemäistä huulipunaa. Et en ehkä käyttäisi tätä Milkshake-sävyä niinku yksistään, mutta tälleen niinku yhdistettynä, niin mun mielestä tää näyttää jotenkin tosi kivalta ja tosi luonnolliselta. Tämmösen meikin mä sain siis aikaan näillä mun kaikilla uusilla high-end meikkiostoksilla. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Jos et ole vielä tilaaja, niin tilaa mun kanavaa. Jos tykkää tämmösistä kokeilu make haul videoista, niin laita ehdottomasti peukku ylöspäin. Aina pystyy myös jättämään kysymyksiä tai kommentteja sinne kommenttikenttään. Mä tykkään tosi paljon kaikista, jotka laittaa mulle kommentteja. Kaikki kommentit on tosi tervetulleita. Ei mulla muuta. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka! Moi! Mä tulen aina semmonen tosi jotenkin läski tynnyri olo, kun mä oon toppi päällä.